täytyy kyllä sanoa tähän väliin, että ehkä mä liioittelin sen tuulen kutsumisen kanssa, että varovaisuutta sen kutsuhuudon ja kutsulaulun kanssa, että ei passaa ihan tosta noin vaan luritella. Tuuli tyyntyi siitä, mitä se tässä alueella oli äsken. Että päästäänkö muutamalla käännöksellä oikeaan suuntaan? Ensimmäinen käännös tehty ja näköjään satamus siitä pinnasta. Päästäänkö seuraavan käännöksen turvin jo sitten oikeaan suuntaan? Ihan saatu oikeita suuntaan.
Jos ihan oikein muistan, niin nopeus tässä kohdassa parhaillaan oli 8 solmun luokkaa, eli tuulessa oli voima. Vaikkakin purjeen trimmi ei ollut ihan täydellinen. niin, siinä oli 0–100 sukut. No niin, liston salmi kierretty. Sitten mennäänkin moottorilla vähän aikaa. Katsotaan mitenkä tilanteet kehittyy. Selvittiin siitä puhurituulesta. Tai että saatiin purjeet alas ja päästään turvallisesti moottorilla eteenpäin. Ei ole ihan niin isoja aaltoja kuin viime vuonna tässä samassa kohdassa, mutta tuuli oli varmasti aika lailla samanlainen. Silloin kiukkosrintamia kierti muistaakseni molemmilla puolilla. Aika hyviä puuskia sanoisin. Mutta ajellaan kohti Matilan virtaa. Joo, ei minusta vielä tällaisen kelin purjehtijakso ole, että vaatii vielä harjoittelua. Suzukillakin, millä normaalisti päästään melkein 5 solmua, niin 2,5 mennään. Että
Hyvin tuulee. Ei mitään. Tällä mennään mitä on annettu. Onneksi on turvallisesti purjeet alhaalla ja Suzukikin toimii, niin kestä tässä hätää. Tuolta oli tarkoitus tulla, mutta toisin kävi. Nyt ajellaan samaa reittiä mitä tultiin eilen. Täytyy kyllä sanoa tähän väliin, että ehkä mä liioittelin sen tuulen kutsumisen kanssa, että varovaisuutta sen kutsuhuudon ja kutsulaulun kanssa, että ei passaa ihan tosta noin vaan luritella. Melkein samaan hengenvetoon vielä, että jokavuotinen perinne Lippalakin menetys Keitelejärvelle, niin tänä vuonnakin on seremonia pidetty. Ja taas ollaan hyvissä välissä järven kanssa. Se ehkä koetteli tuossa senkin takia vähän. Mutta tästä eteenpäin no meillä on varmaan taas hyvät välit. Kyllä tuuli on sitten perseestä. Joo. Voin kertoa pikkusalaisuuden, että mä vihaan tuulta. Eikö se ole? Hyvä huomio, kun puhutaan purjehtimisesta. Ei vaan. Siis, tuuli tekee mitä tuuli tekee ja yleensähän se ei aina mene yksin suunnitelmien kanssa. Niin kuin nyt tänäänkin, niin edellisistä puuskista ja rintamista vähän ehkä säikähtäneenä, niin en ole nostanut purjeita, vaikka ehkä joitain pätkiä olisi voinut mennäkin, mutta taas tossa on tommonen musta pilvi tossa meidän vieressä, niin ja Matilan virta on tossa ihan näköyhteydessä, niin mennäänpä moottorilla ihan sinne Matilan virralle asti. Mitenkä kanssa purjehtijat, purjehduksen harrastajat, niin mitenkä työ yleensä menette puuskittaisessa tuulessa, eli onko se keulapurje, okkakenoa vai millä te menette puuskittaisessa tuulessa ja kovassa tuulessa parhaiten? Jääkö iso puomille vai oliko se sitten niin, että rautakenoa käyntiin eli moottori käyntiin ja sillä sitten? Vastatkaa kommenttikenttään, jos haluatte sivistää purjehduksen aloitteen. Eli tosiaan meillähän on 4. kausi menossa ja sitä ennen en ole koskaan purjehtinut, että tässä sitä opetellaan tehdessä. Aina silloin tällöin tulee tommosia hyviä yllätyksiä, joista ehkä pitäisi oppia, mutta kovaan kalloon ei mene kovin helposti asia. Tuolla noin Matilan virtalle näkyy. Sinne mennään. Ja sitä pitää kiertää tosta noin toi saari. Täällä oltais Matilan virran ankkurissa. Yritän miettiä tässä, että mitähän sitä tekisi. Pudottaisiko maston, tai siis pudotan maston tänään, mutta nostasinko sen myös tänään, eli menisin sillan ali. Tuuli painaa suoraan sieltä sillan alituksen suunnasta, eli se tunneloituu siihen aika hyvin. Siinä ei välttämättä ole, vaikka olisi kuinka poijukiinnityksessä takanta, niin ei välttämättä ole kovin mukava yö. Lisäksi siinä tietysti trafiikkia, eli aaltoja. Mutta tuulenpuuskat ei nyt ainakaan näytä helpottavan huomennakaan, että jopa ehkä mahdollisesti kasvavaa puuskissa tuulen nopeus, että ei tämä nyt ainakaan tästä helpota. Että
tarkoittaa nyt käytännössä melkein sitä, että moottoriseikkailu Äänekoskelle. Jee. No, pitää vielä yrittää katsella noita ennusteita ja pilvialueita, sadealueita ja ukkosrintamia, että mitenkä ne liikkuu ja tehdä päätös sitten sen perusteella. Mukavahan se olisi, jos vaikka yöllä voisi moottoroida kupuriehtiä rauhassa takaisin Äänekoskelle, nukkuu sitten vaikka satamassa. Kai sillä niin merkitystä. Seuraavassa jaksossa jatketaan matkaa kohti Äänekoskea. Kiitos, että katselit.